Miksi Ismo? Niin. Maailma on pullolla ihmisiä, jotka ei osaa... Että 30 euroa junan eteen. No, ihan on ihan perusjuttuja. Ja nimenomaan. Ja tässä astun apuun minä. Hei, anteeksi siellä hyllyn luona. Tää kysymys, se saattaa kuin... Helvetti. Oudolta, mutta onnistuskohan teiltä esimerkiksi... Ei. Helvetti. Kaikille ihmisille kaikki asiat ei ole Kai se on uskottava. Tämä ohjelma, tämä on suorastaan 30 euroa Suomelle. Siis kansalaistaitoa viidepaketissa. Niin, olisihan se tietysti. Tai voisihan se tietysti vähentää talotaikureittenkin ylityötaakkaa. No aivan. Ja sen takia mä halunkin, että sä puhut tälle Ossille! Tänään? No ehtis kai tuon myöhemmin. Ei ehdi. Tällaiset loistavat ideat, ne varastetaan välittömästi. Sen takia mä haluan myydä sen Ossille! Niin, tästä nyt olisi. Ootte te ennen käyttänyt tällaista? Joo. Oon mäkin pitänyt tällaista sängyssä. Taikavarmu. Vuosi aikaa. No okei, kuitenkin täältä lähtee päälle. Ja sitten nostat tämän läpän tähän näin. Nyt mä sekoisin. No sitä kuvaa paljon helpompi katsoa tästä kuin vaikka luupista. On nää kehittyneitä. Milläs vuosikymmenellä te olette viimeksi oikein kuvannut? Ja vielä pesäpallo maailma. Mitä aiotte kuvata? Me ei voida kertoa sitä vielä, mutta aika iso pervo teille. Okei. No sen verran mä voin paljastaa, että sä tuut vielä Makuuhuoneeseen. Taatusti. Eiköhän lähetä. Jep! Aika on rahaa ja sen tulohan Tappaa. No niin, nyt käy. terve ja heipä hei. Mä olen Seksis. Ismo ja tänään mä näytän teille kuinka Taikavarmu. Tappaa. homoja. Tässä mulla on ihan tavallinen ämpäri, jossa on... Jukka Palmu. Sen veden ei kannata olla liian kylmää, ettei käy... Isoäidin reseptin mukaan. Toisaalta taas ei liian kuumaa, ettei se pala. Siis käsi. Ja tässä on sisäkumit ja... Upotetaan tää sisäkumit tänne ämpäriin, pyöritellään. Ja ilmakuplat alkavat tulla veden pintaan. Mitä ihmettä tätä oikein puhutte? Tää peräkamerin poikien musavideo vai? Älä nyt siinä höpötä, meillä on tässä tärkeät jutut menossa. Mullakin olisi alkamassa yksi kellari siivous. Sä sait siitä just vapautuksen. Hei, terve. Aivan, että tästä... Ja sä lähdet. Älä nyt lonksuta niitä leukojas, vaan häivy. No niin. Otetaanko uudestaan? Miksi Ismo osaa 1, Otto 2? Sä olet mun isä. Terve ja... Takahuoneeseen. Mä huomasin, että sä teit vaikutuksen siihen. On tää vähän noloa. Toivottavasti Maarit ei ole huomannut, että me tullaan myöhässä. Meillä on hyvä syy. Tuolla. Nämä sinä voit viedä vaikka Ossille! Terve, A.P. Vieläkö muistat? Seppo Taalasmaa. Niin tietysti, romantiikka Seppo. Se ei ollut mun viskitiimeksi kun nähtiin. Vai siinä kävi sillä tavalla? Terve Ossi. Terve! Ismolla olisi sulle ihan loistava ohjelma. Ja sitä paitsi mitä se sua edes kiinnostaa. Keskusteluihin. Ei menisi kuin 10 minuuttia. Uskon mua. Sä et Makuuhuoneeseen. Aikaa mä nyt sulle rupes huonoa ideaa tarjoamaan, sen verran kova tekijä sä oot näillä markkinoilla. Hyvä on, mut vaan 10 minuuttia. Takahuoneeseen. Miten niin? Sä tiedät, ettei mulla ole haku päällä. No niin, heipä hei ja tavataan taas ensi viikolla. Ja hei, muistathan tilata oman Niksi Ismo. Homo. Niitä on taas markkinoilla. No, hän on täysi kuu. Joo, olihan se aika. Tällä ohjelmalla tällä voisi olla kansan... Fantasiajuttu. Niin, Ismo tarkoittaa, että pieni valistus kivasti annosteltuna on aina paikallaan. Onhan tossa jonkinlaista potentiaalia, mutta valitettavasti mikään kanava ei osta sitä tollasena. Ei. Mä olisin valmis harkitsemaan, mikäli tässä ohjelmassa esiintyisit siinä. Se.